Tervetuloa kokoustamaan Olympiastadionille. Meiltä löytyy 13 modernia, todella upeata, valoisaa kokoustilaa. Pienempiä kokoustiloja ja suurempia. Pieniä neuvottelutiloja ja auditorio löytyy meiltä myös. Tälle vuodelle uutta kokousrintamalla on ehdottomasti meidän aitiot. Olympiastadion kannattaa valita kokouspaikaksi jo sijaintinsakin perusteella. Tänne on helppo tulla julkisilla. Meillä voi järjestää kokouksia, konferensseja, pikkujouluja, gaalaillallisia ja tykypäiviä. Olympiastadionin tyhypalvelut sopivat kaikille. Olympiastadionilta löytyy 5 modernia ja hyvin erilaista liikuntatilaa, jotka soveltuvat erilaisiin liikuntaaktiviteetteihin. Olympiastadionille voit järjestää myös liikunnallisen tapahtuman omalle tiimillesi tai yrityksellesi. Tänne voit järjestää stadionin olympialaiset tai vaikka juoksutapahtuman. Catering-palveluihin erikoistunut Compass Group palvelee täällä meillä Olympiastadionilla, Bistro-stadionissa sekä myös kaikissa meidän kokous- ja juhlatilaisuuksissamme. Kokousten yhteyteen suosittelen lämpimästi opastettua kierrosta elävöittämään kokouspäivää. On lyhyempää ja pitempää opastettua kierrosta. Helmikuusta alkaen saamme tarjolle myös uuden ja upean opastetun kierroksen lottia ja ilmatähystäjiä stadionin tornissa. Kaikkiin opastettuihin kierroksiin kuuluu myös tornivierailu. Tornista pääsee ihastelemaan jokaiseen ilman suuntaan Helsinkiä kattojen yllä. Näitä tapahtumia suosittelen järjestettäväksi niin yrityksille, yhdistyksille kuin esimerkiksi luokkaretkiporukoillekin. Tervetuloa Olympiastadionille fiiliksen takia.